Eipä hei, muistut ja mulkut. Eurex Motor 2 ja Iberia DLC. Tehdään pieni reittiä jo tässä DLC:ssä. Otetaan rellulla hommat liikenteeseen ja sille käydään etsimässä joku keikka ja katsotaan millainen kuljetus tällä kertaa saadaan aikaiseksi. Keksiä reitti, millä päästään ulos tältä alueelta. Täällä tässä ollaan puomittu, joten tästä varmaan päästään kipsasemaan pihalle. Kyllä. Aurinko paistaa tuohon mittaristolla heikevän näköisesti. Tai tuonne sisälle, ja tarvitsee sen kaihtimen tuohon tähän oveen tai tuon ikkunaan. Tuossa aikaisemmin striimasin tätä uutta DLC:tä ja ajelin siellä kolmisen kierrosta erilaisilla yhdistelmillä ja jaha, olisi kuitenkin ollut siinä Tampereen kartta, kun osaa lukea tuolla navigaattoria. Se on liian paksu toi punainen viiva, harhaudun siinä monesti. Se mitä tässä päästiin vetämään ukemi. Itse asiassa muuten näyttää sille, että on iltapuoli tulossa. Joten varmaan täytyy ottaa nokoset ennen kuin lähden ajelemaan, koska yötä vasten ajaminen tässä pelissä on kyllä, se on tylsää. Se on hyvin tylsää. Johtaa aina vaan siihen, että harmittaa se pimeys. Mitään ei oikein näe ja sitten katseltavat on pimeydessä. No, se johtuu siitä, että mitään ei näe, niin katseltavat ovat pimeydessä. Itse asiassa ennen kuin lähdetään ajelemaan, niin olisin katsoa tankkaamassa. Siitä vasta lähdetään. Meillä on tosiaan pitää katsoa toi. Kello on 9:30 illalla, joten pitää katsoa yön nukkumiset. Yöunet tässä ennen kuin lähdetään olemaan kierrosta, koska muuten tosiaan on sitten pimeällä ajalla, se on kyllä tylsää. Tai se ehkä vähän riippuu, mutta pimeys on niin pimeetä, että se ei oikein naurata sitten sen. Tää on pato. Ei oikein naurata, kun mitään ei tosiaan näe, niin kuin aikaisemmin totesin. Tykkään sitten ajan minun valosalla, varsinkin kun on tämmönen uusi kartta, missä on katseltavia asioita. Mutta minä lähetin vaan tuon perävaunun tuolta, niin näemme kohta sitten, miten käy. Siellä näkyy vaunu, mikä pitäisi ottaa kyytiin. Aika isot kierrokset tässä ajellessa. Se painaa sen verran paljon, että tämä valitsemani nuppi ei ole kaikkein paras tähän vetohommaan, mutta semmoista on elämä. Joskus pitää vedellä vähän liian löysällä nupilla.
tuosta kyytiin. En vielä ehtinyt nukkumaan, kun tässä ei ollutkaan turkkumispaikkaa ihan hollilla, mutta... Mutta eiköhän se onnistu kohta. Sitten... Mitä sanoo Satakunnan kansa? Nyt lähdetään... seikkailemaan pois. Tää on tämmönen louhos. Näyttää siltä, että siellä on ikävästi louhittu rinteet tyhjiksi, joka aiheuttaa eroosiota ja tulvia. Mutta ei sitä luontoa tarvitse luontoa tarvitse arvostaa. Ei tiedä, ei ehkä siitä ole kyse, mutta tulee ensimmäisenä mieleen, kun katsot mun rinteet hakattu tyhjiksi, niin tokamme vaikka lailla tuurilla tänne väliin, koska ei sinne noista peleissä nähnyt, näistä ketään tullut, mutta katsotaan tästä nopsaan, niin kun mä ajelen eteenpäin, niin jos kävisi tuossa huoltoasemalla ottamassa ne tirsat, niin ei ihan, tässä olisi nukkumaan paikka tässä, mutta olen tuo huoltoasema parempi. Voidaan hetki ajaa tässä ihan nätin näköisessä ilta-auringossa. Aurinko on tainnut aika lailla, no ei kokonaan laske, koska on vielä pimeätä, mutta, tai niin pimeätä, mutta laskee pikkuhiljaa kuitenkin. Tässä sen, sen verran mitä tässä vähän tutkalla tätä uutta DLCtä, niin harmillisen paljon näyttää olla moottorit ja pätkiä, niin kuin semmoisia, että kaupungin välillä ei välttämättä ole mitään muuta kuin moottoritieltä. Ja moottoritiethän on tylsimmät reitut, mitä tässä voisi ajella. Ja se ei kyllä yhtään minun mieleeni sovi, että ajelee pitkiä matkoja moottoritieltä. Se on hyvin tylsää, hyvin nopeasti tylsää. Jos ihan ensimmäisen ajelun pitkästä aikaa tekee, niin se voi tehdä moottoritieltä. On se kyllä muuten aika ankeeta puuhaa. Varsinkin monin pelissä, kun muita kuljettajia näkee äänimmäisen harvoin, niin sitten vielä moottoritiellä ajellessa, niin enpä tiedä. Mä tehdään semmoinen tempauksen, että jätetään perävaunu tällä kertaa tähän. Sitten keikautetaan keksintä tälle nukkumispuolelle. Täällä olisi sitä toisella puolella. Missäs tää nyt on? Nukkumispa. Onko se sittenkin toi sama ramppi, mihin pistettiin tuon... Mulla on parkkiruuta, mutta se varmasti on noita. Kokeillaan, mutta nää ei kyllä näytä sellaiselta... Niin rekka jätettäis, nuppi jätettäis. Ei kyllä ole. No eihän tässä tosiaan mitään nukkumapaikkaa edes ole. Olikin vain huoltoaseman merkit. Ois voin kuvitella, että tässä olisi ollut paikka, missä tirsat vetästä, mutta... Ei näköjään ollutkaan. Sitten mä otan tämän vaunun uudelleen kyytiin ja jatkamme matkaa hetken kuluttua. Ja sitten uudestaan liikkeelle. En ole ottanut kiinni johonkin, mutta ei ole mitään, missä voin ottaa kiinni. Itse asiassa nyt kun lähdetään liikkeelle, katsotaan seuraava vaihtoehto sille nukahtamiselle. Tuolla on unipaikka. Sinne matkamme vie. Toivottavasti nyt ei... No ei hirveän pitkän matkalle muutenkaan, mutta... Mutta päästään pian takaisin valoisampiin tunnelmiin.
olikohan toi moottoritietä toi, se näyttäisi kyllä ramppien perusteella moottoritieltä. Ja me lähdin muuten väärään suuntaan. Ja voi sompalu, nähdään kohta. Eikä lähetä ajelemaan, nyt loppuu tämä keikka. Tosin piti ottaa tirsat tossa, koska yötä vasten, tai yöllä on tylsä ajella. Ainakin silleen, että se matka on enimmäkseen työtä. Tosiaan vielä moottori tiellä, niin päädyin sitten siihen tuossa nokkoon, vaikka se voi ehkä vaikuttaa tämän kuljetuksen perille pääsemiseen, mutta ei se mitään, mieluummin sitä ajellaan päivällä ja myöhässä kuin että yöllä ja ajoissa. Se on vähän niinku sille. Tuosta mennään kun tuosta näköjään käännytään rampista ylöspäin. Nyt mulla on nappain kuulossa tuoksen vaihtoa. No! Eli se on kartan, toi auton kartta tai toi pikkukartta tuolla, niin se on ihan ok, mutta se on vähän pieni, se on isompi ruutu. Tuon kartan näkisi isompana, että se on vähän tihru. Siinä mielessä toi virtuaalinen kartta, vaikka mä en tykkää sitä niin hirveästi käyttääkään, niin se on ihan paikallaan. Se vähän, tai kun tykkään pelata realistisesti näitä pelejä, niin tykkään siitä, että tuo kartta on myös sitten niin kuin toi navigaattorin kartta tuolla, eikä toi semmonen ilmassa leijuva niin kuin tommonen ilmassa leijuva kartta. Tykkään mieluummin tosta, että se on tuolla kojelaudassa ja sitä käytetään, kun katsotaan siitä, tai sitten se lisäkartta tuossa reunassa, mutta en niinkään siitä, että on tommonen virtuaalinen juttu tossa. Samoin kuin ne peilit, niin en mä halua käyttää virtuaalisia peilejä. Tosin jos mulla trackeria ei olisi, niin sitten varmaan käyttäisin, koska kameran kääntäminen on aika paljon työlämpää. Tai siis niinku pään kääntäminen tossa niinku muuten kuin trackerillä, niin se on aika epämukavaa. Mut moottoritien siirtyminen on menossa, joten pistetään vähäksi aikaa suu kiinni ja ollaan vaan ja ajellaan. We'll be right back.
se pitkä moottorikkeen siirtyminen. Täytyy sanoa, että kyllä tylsistytti itseä tossa istuskella vaan ja katella, kun tie soljuu alla. Ei kyllä oo moottoritie ajellut, niin ei ne on mukavia. Tai siis niinku aikaisemmin totesin, että jos aloittaa pelin, sit se moottoritie menee, mutta on se kyllä pirun tylsä ajella. Niinku varttikin moottoritietä putkea. Niin se on tota... Hetkönen. Se on toi seuraava. Just mahtui kääntymään vielä siitä. No. Tuota mä kiinni johonkin vai? Sitten on tähän vielä päälle ja... Mä en tiedä yhtään mihin tässä voisi ottaa kiinni. Perävaunu kääntyy. Se tästä tulee ongelmaksi. Sillä ne hassutti mut noin. Vaunussaan kääntyvät pyörät, niin se on niin erilainen ajaa sitä. Siis kun se kääntyy tiukemmin, kun laskee niitä päässä, että mistä kohtaa pitää alkaa kääntelemään, että saa hyvän kurssin, niin sitten se kääntyykin väärinpäin, kun se kääntyy niin aikaisin toi vaunu, missä on noi kääntyvät pyörät. Totta kai se on parempi, niinku lähes joka paikassa parempi se on, mutta tiukan näköinen liittyy. Ja passaa hellittää kyllä kaasusta. Totta kai se on parempi se, missä kääntyy toi pyörät, niin ne pyöritellään, mutta se täytyy vaan hoksaa aina, että tässä oliko semmoinen kääntyvät vaunun pyörät, niin sitten sitä katsoa, että miten hittoa se tuossa tuolla keikkasi tuo, tai leikkasi tuo vaunu. Ja tottumus, niin Santander löydetty. Jossa on se firma, joka antaa sen lainaa. Älkää ottako lainaa mistään pikavippipaikoista, se on ihan hirveetä hommaa. En ole koskaan itse ottanut, toivottavasti ei koskaan tarvitse ottaakaan, mutta se on kyllä... Se on kyllä viheliäistä hommaa, kun se jäätte koukkuun vielä. Ops. Vilkku pieni, tää on taas. Kolme jo. Ei sitä kehtinyt ketään tulla. Kyllä katsotaan uudestaan ja sitten olenkin saavuttu määrän päähän. Oho! Kukaan ei huomannut mitään. Peruutellaan tämä sinne, minne sen haluatte. Mihin laitetaan? Tuohon noin. Okei, pitää käydä keksimässä tämä. Tuossa on taas tommonen ihan järjitön tommonen betoniportsas välissä. En keksi mitään syytä. Miksi tommonen betoniportsas tuossa oikeesti olisi? Sehän on vaan ihan turha riski siinä. Viivat ajaa ihan saman asian. Tai vaikka muoviset pollarit sitten, että voit siirtää sieltä porsaa. Mutta tota... Tuollaisessa ei ole mitään järkeä. Enkä usko, että missään oikeasti on tollaisia karsinoita. Tää on tullut väärässä kulmassa pitämään. No ja itse asiassa varmaan tosta. Tuleeko se liian jyrkkä kulma, jos mä lähden tästä sitä kääntämään? Kyllä. Tai ei. Niin tässä on nyt, taas kun ne kääntyvät pyörät, niin vaunussa, niin tämä käyttäytyy sitten tyystin eri tavalla. Pitäisi kolattaa tonne. Kolahtihan se. Unohin tuon noiden vaunujen tai pyörien kääntymisestä vaunusta.
Käydään uudestaan. Sain enemmän kääntymään. Sitten. Näkö se tuon naapurin vaunuun nyt? Mitäs päin tämä tästä oikein on? Kyllä se sen alla taitaa olla. Tämä ei ollutkaan helppo. Ei peruutus just sen takia, että kun noin vaunun pyörät kääntyy, niin mä en osas ajatella, että näitä linjoja yhtään, ei toisen linjoja yhtään samalla tavalla. Samaan paikkaan sun taas. Ja tästä kyllä varmaan pitänyt pyöräyttää sen toisen puolen kautta, mutta sorvaillaan. Okei, se menee vielä paimmin tien. Kyllä tässä on semmonen juttu, että ei tästä tuu mitään. Mä pyörii noin perävaunun renkaat niin kummallisesti, että mä en osaa hahmottaa, että miten päin se vaunu on menossa. Nyt on vielä kaikista pusikko tässä edessä, se ei jeesaa yhtään tätä operaatiota. Se menee vaan tonne ton toisen vaunun alle. Kamera ei jeesaa yhtään, kun se jumppaa tota kuvakulmaa noissa puskakommissa. Niin katsotaan tästä. Ei se mene sinne, se kolahtaa tonne. No enpäs tiiä. No, tämä laite kolahtaa tuohon roskalavaan kohta. Ei se onnistumaan. Olkoon tässä tämän kerran. Se ei ole kyllä mallisoitus millään tasolla. Peukuta, tilaa, peruta. Hei hei.